Tervetuloa seuraamaan valokuvaus- ja elämä-aiheesta videosarjaa. Mä ajattelin, että mä haluaisin tulla vähän enemmän näkyväksi niin kuin omana persoonana, omana aitona itsenäni. Mutta noi tommoset lyhyt videot ei oikein ole mun juttu. Niin mun mielestä maailma tarvitsee enemmän semmoista niin kuin hidasta sisältöä. Ja siksi mä päätin tehdä tämmösiä videoita, jossa mä vaan höpöttelisin tajunnan virtaa, menisin vähän syvemmälle siihen, että miten minusta on tullut juuri minä, mitä mä teen mitä mä teen juuri sillä tavalla, kun mä teen. Itse ainakin kiehtoo just ne tarinat siellä ihmisten taustalla. Ja mä ajattelin, että tää olisi niinku oiva väylä siihen, että jos vaikka kiinnostaa mun työ, niin tätä kautta voisi sitten vähän niinku syventyä, kuulla vähän enemmän, vähän kokea sitä jotenkin sitä. Joo, mä ajattelin, että tämän ensimmäisen videon teema olisi se, että miten mä oon päätynyt ylipäätänsä valokuvaamaan ja mistä se kaikki alkoi. Ja mä muistan, kun mä oon ollut lapsi ja mä oon ollut yksin kotona. Ja mun äidin kirjahyllyssä on ollut tää valtavan upea hevostaidevalokuvakirja Robert Lauran Eguus. Ja mä muistan, kun mä oon ollut istunut siellä jossain lattian nurkassa ja tuijottanut näitä kuvia. Että siis tää on varmaan ollut niin mun ensimmäinen kosketus valokuvaukseen. Siinä mielessä, että mä olisin ollut vaikuttunut jostain jonkun teoksista. Tää on mulle tänäkin päivänä ihan älyttömän tärkeää. Ja hevoset on muutenkin ollut iso osa mun elämää ja mä voisin niistä puhua vaikka tuntikaupalla, tehdä erillisen video vaikkapa niistä kaikista tarinoista, mutta oon kasvanut hevosten parissa ja myös monella tavalla olleet osa elämää. Mutta tosiaan joo, myös sitten isä ja äiti oli molemmat kyllä valokuvauksen harrastajia. Äidillä ja isoäidillä oli kotona pimiö ja tekivät itse mustavalkokuvia. Ja isä oli kanssa innokas valokuvauksen harrastaja. Joo, sitten sen lisäksi, että isä oli niinku hevosmies ja puuseppä, hän jotenkin silloin, kun jo paljon ennen kuin tietokoneet alkoi niinku yleistyä, niin hän jotenkin päätyi tekemisiin jonkun tuttavan kautta tämmöisten niinku, niiden aikaisten Macintosh-mallien kanssa. Ja sitten meillekin sitten ilmestyi semmonen ensin semmonen, niitä kutsuttiin pizzalaatikoiksi ja sitten oli niitä linnunpönttöjä ja ihan niitä aikaisempia malleja Macintosheja, niin sai niistä niinku kosketuksen tietotekniikan maailmaan. Ja sitten jossain vaiheessa sitten sain oman semmosen värikkään iMacin ja sitten digipokkari-kameran. Ja ensiksi se oli semmoista niin kuin leikkimistä, että mitä on mahdollista tehdä tällä. Ja sitten jossain vaiheessa kuitenkin aika pian mä aloin sitten ottaa itselaukasimella semmoisia omakuvia lähiluonnossa, metsässä. Niistä tulikin semmoinen aika tärkeä väylä niin kuin käsitellä teinien haasteita ja jotenkin sitä kasvamista ja olemista ja sitä, kun olo oli ollut jollakin lailla niin kuin näkymätön, oli ollut koulukiusaamista semmoista, niin sitten kun mä otin niitä kuvia itsestäni, mä pystyn tutkimaan erilaisia rooleja, erilaisia hahmoja. Se oli valtavan kiehtovaa ja innostavaa ja sen lisäksi, että mä otin näitä omakuvia, niin sitten mä kävin paljon hevosleireillä kesäisin ja siellä mä kuvasin just tästä kirjasta inspiroituneena semmoisia hevoskuvia ja luonnon yksityiskohtia kyllä myös. Ja sitten
menin lukioon. En jotenkin oikein viihtynyt, sopeutunut. Oli vähän haasteita. Ja muistan sitten niin selanneeni semmoista opinto-opasta ja aukasseeni sen vaan sen kirjan ja sitten nähnyt, että Kuusamon kansanopisto valokuvauslinja. Ja sitten mä olin silleen heti, että tonne mä menen. Ja en tiennyt, että miksi tai se ei tuntunut olevan millään lailla mikään järkiratkaisu, mutta oli vaan silleen, että on vaan pakko päästä pois Helsingistä jonnekin kauas ja valokuvaus kuulostaa just niin kuin siltä, mihin halusi niin kuin syventyä. Ja sitten äiti oli vaan silleen, että ok, ja pakattiin auto ja mä muutin sinne. Ja se oli huikea mieletön vuosi. Toki oli aika myöskin jännää muuttaa pois kotoa tai heti niin kauas toiselle puolelle Suomea, mutta kyllä kannatti, että se uskomattomia luontokokemuksia sai kokea niillä retkillä, mitä tehtiin siellä Kuusamon luontoon. Ja ehkä koko vuoden huipennus oli se, kun mentiin semmoisella koulun pikkubussilla tonne niin Pohjois-Norjaan aikaisin keväällä. Sieltä koulusta sai jotenkin näiden uskomattomien hienojen kokemusten lisäksi myös ne perustaidot tekniikkaan ja myös pimeätyöskentelyä tehtiin. Ja siitä mä sitten tosissaan innostuin valokuvauksesta. Ja siitä sitten hakeuduin jatko-opintoihin Pekka Hallosen Akatemiaan kuva-artesaanilinjalle. Siinä en ollut sitten kauaa tätä koulua ehtinyt käydä, kun kävi niin, että mun isä kuoli aika traagisesti ja mä masennuin. Mä nukuin kaikki päivät. Koulusta ei tullut yhtään mitään. Se oli mulle tosi vaikea juttu silloin. Kunnes sitten kävi niin, että mä tulin raskaaksi ja mä sain mun tyttären. Ja sitten me muutettiin sitten lapsen isän kanssa sitten toiselle paikkakunnalle, niin koulu sitten siinä vaiheessa lopullisesti jäi. Joo, muutettiin tosiaan Kirkkonummelle. Siellä mä asuin pitkään. Ensin ihan niin kuin kerrostalossa asuttiin silloin, kun tytär oli vauva. Mä siinä sitten kuitenkin aika pian aloin kaipaamaan jotain muuta tekemistä siihen vauva-arjen vastapainoksi. Ja siellä oli vuokrahevosilmoituksia ja löysin siitä pyörämatkan päästä kivalta pieneltä kotitallilta sitten vuokrahevosen ja olin superonnellinen. Kunnes mä sitten vähän ajan päästä kuulin, että tämä hevosen omistaja on muuttamassa pois ja se talo ja talli olivat niin vapautumassa. Niin, sitten mä olin mun silloiselle miehelle, että hei, mehän voitaisiin muuttaa tonne. Ja sitten me käytiin katsoa sitä paikkaa ja sitten me allekirjoitettiin vuokrasopimus. Ja joo, se oli kyllä aika hullua semmoisella niin kuin nuoruuden naivuudella ja innolla, että eihän mulla ollut edes autoa eikä ajokorttiakaan silloin. Siinä mä sitten jotenkin sitten kuitenkin kaikki selvisi ja järjestyi ja elämä siellä alkoi rullaa. Mulla oli muutama semmoinen ensin ylläpito ja sitten omakin hevonen ja sitten muutama hoitohevonen, jota mä hoisin siinä sitten tuttujen hevosia ja se oli semmoista unelmaelämää. Ja sitten tytär täytti 3 ja oli aika laittaa hänet päiväkotiin. Ja mulla yhtäkkiä vapautui päivissä aikaa ja mun piti alkaa miettiä, että mitäs mä nyt sitten niin tässä elämällä teenkään. Ja kyllä se valokuvaus oli siinä mulla ollut siinä arjessa mukana. Mä olin esimerkiksi valokuvannut niitä hevosia tosi paljon. Ne oli vaikka upeita semmoisia usvaisia niin kuin aamuauringonhetkiä jossain laitumella ja muutenkin. Ja tietysti totta kai kuvannut omaa lasta myös paljon, että silloin mulla oli semmoinen puoliammattilaisjärkkäri. Ja sit mä ajattelin, että että mähän voisin alkaa niin mainostaa jossain Facebookin puskarajassa semmoisia edullisia lapsia perhekuvaussessioita niin harjoittelumielessä ja sainkin hyvin niin sitten siitä homman käyntiin. Ihmiset oli tosi tyytyväisiä ja aloin tekemään heti myös syvämpää tyhjää kuvauksia. Tein niitä pari kesää tosi aktiivisesti ja
Ja sitten tietysti aloin kuvaa myös omia ystäviä. Ja jotkut niistä kuvista sitten sai ihan niin kuin kivastakin huomiota ja jotenkin se nimi alkoi niin kuin leviämään. Että, ja siinä sitten vuosien mittaan niin kuin etsi sitä omaa tyyliä, sitä, niin kuin sitä taitoa, tekniikkaa, näkemystä, ihmisten kanssa olemista. Vitsi, se oli mulle tosi vaikea aluksi, koska mä oon ollut sosiaalisesti just niin kuin todella niin kuin ujo ja haastava. Mutta sitten joskus elämässä täytyy vaan mennä niitä pelkoja päin. Ja musta tuntuu, että valokuvauskin oli mulle semmoinen, että se oli se just mitä mä tarvitsin, että mä opin olemaan ihmisten kanssa, olemaan tuntemattomien kanssa. Joo. Niin, joo. Se oli tietysti aluksi se valokuvauksessa ja siinä sen, niin kuin se oma yritystoiminnan kehittäminen oli sillä tavalla tietysti hidasta, koska mulla oli pitkään siinä se hevostallitoiminta rinnalla, joka vei paljon aikaa ja energiaa, se niin kuin aamusta iltaan niiden hoito ja huolehtiminen. Mutta samalla mä nautin siitä elämästä ihan valtavasti, fyysistä, maanläheistä työtä ja elämää. Se oli kyllä ihanaa, kunnes sitten tuli elämänmuutos ja tuli ero ja muutto. Ja sitten mulla oli myös koiria, pari koiraa ja sitten lopulta kun sitten toinenkin koira sitten piti lopettaa, niin siinä oli paljon kaikenlaista, että mikä niinku hidasti mua kyllä ihan tosi paljon tämän valokuvauksen kanssa. Et esimerkiksi siinä vaiheessa, kun mä koitin saada toista lasta, niin mä ensin sain verenmyrkytyksen puolessa välissä ja selvisin onneksi itse, mutta vauva ei selvinnyt. Ja se oli oma toipumisensa siitä aika tosi rajusta verenmyrkytyksestä. Kesti aikaa toipua henkisesti ja fyysisesti myöskin. Sitten mä tulin toisen kerran raskaaksi, mutta tämäkin raskaus loppui puolesta välissä. Jotenkin mystisesti ei tiedä mitä tapahtui. Niin, että oli peräkkäin 2 tämmöistä tosi rajua ja traagista kokemusta. Ne tietysti näiden niinku, nää vei niinku aikaa ja voimavaroja. Ja sitten 3. kerran kun olin raskaana, niin sitten sain onnellisesti terveen ja elävän lapsen ja oli myös hieno synnytyskokemus. Ja sitten vasta jotenkin niinku pääsi elämässä kunnolla niinku jaloilleen. Toki tääkin. Ja sitten se pikkulapsiaika ei ollut ihan niinku helppoa. Lapsi nukkui tosi huonosti ja mulla oli rautavarastot tyhjissä ja erinäisiä haasteita, mutta sitten siitä kuitenkin sitten pääsi aika hyvin jaloilleen. Niin nyt voisi niinku sanoa kaikkien näiden vuosien jälkeen, että nyt voi niinku katsoa taakseen ja olla silleen aika onnellinen ja ylpeä siitä, että mihin on niinku tullut ja että se on ollut mulla jotenkin niinku tosi pitkä tie se valokuvauksen kanssa se niinku uskoo itseeni riittävästi ja se huijarisyndrooman kanssa painiminen. Se on kanssa ollut iso juttu, että jotenkin se, että kun mä nautin tästä niin paljon, niin miten mä voin tästä pyytää niin jotenkin rahaa. Mut joo, siis se on kyllä mä alan ymmärtää sitä yhä enemmän sen arvoa, että mikä sen arvo on, että mä oon oikeasti omistanut koko elämäni tälle. Että, joo, mutta tosiaan vaikea polku on ollut kaikkien omien epävarmuuksien, haasteiden, tämmöisten, niin kuin, että mitä kaikkea elämä onkaan heittänyt tähän matkan varrelle. Nekin kokemukset lopulta, mä oon niistä kaikista tosi kiitollinen, että ne on kaikki opettanut jotain ihan tosi tärkeää elämästä ja sen arvostamisesta. Niin, nyt kun mun nuorempi lapsi on 5-vuotias ja nyt musta alkaa niinku tuntua siltä, että mä alan niinku olla jotenkin niinku tosi lähellä sitä, että missä mä oon vuosikaudet haaveillut, että mihin pisteeseen mä haluan valokuvauksen kanssa päästä. Että mä niinku oikeasti alan niinku tosissani olemaan tämän kanssa, että se ei ole enää vaan semmoista hakemista, testailua, harjoittelua, vaan mä oon nyt alan olla siinä ytimessä ja löytää niinku todella sitä mun omaa juttua. Niin se tuntuu aika hienolta. Ja se on myös osa tää esille tuleminen on myös osa sitä. Joo. Niin. Tosiaan se
siinä vaiheessa, kun mä aloin niitä, aloin sitten kuvaa niitä enemmänkin niinku kavereita, kuvasin silleen niinku luovilla tekniikoilla, silleen vaan niinku leikkien. Testailin semmoisia niinku kaksoisvalotuksia ja muita juttuja, ja sit siitä pikkuhiljaa aloin sitä niinku tyyliin vahvistaa sitä semmoista niinku jotenkin sitä semmoista luontoyhteyttä, luontomystiikkaa. Jotain semmoisia kokemuksia, mitä itsellä on ollut, semmoisia mystisiä kokemuksia, niin saada niitä niinku kuviin. Ja tietysti kuvittaa sitä, että mitä toiset kokee, niin just yrittää niinku sitä hakea sen, että mitäkin kuvakin kokee ja millä tavalla sitä saisi niinku kuvitettua. Ja mikä on niinku kenenkin niinku ydin. Joo, ja sitten just tekniikka, se on niinku päivittynyt vuosien varrella tietysti ihan niinku silleen, että on aina pikkuhiljaa niinku sitä mukaan, kun on pystynyt. Ollut tietysti aika rajallinen niinku budjetti, mutta mä koen, että se onkin ollut niinku tosi hyvä, että on niinku joutunut oppimaan ja tekemään niinku aina vähän silleen rajoitetulla kalustolla, niin mä koen, että se on ollut niinku oikeasti tosi hyvä, just nimenomaan, että oikeasti oppii sen valokuvauksen. Ja pikkuhiljaa on siitä aina päivittänyt sitä mukaan, kun on tarvinnut lisää ja runkoa. Ja ehkä suurin juttu viime aikoina, mikä mun tyylissä on ollut, ja haluan näyttää nää tästä, koska näistä multa aina kysytään. Eli mä en tee kuvan käsittelyssä mitään efektejä, vaan mä käytän näitä tämmöisiä lasisia fraktaalifilttereitä siinä linssin edessä, mitkä sitten taittaa valoa erilaisin tavoin. Ja äärettömän kiehtovaa. Joo. Eli tosiaan Siinä varmaan alkaisi olla tämä ensimmäinen osio tässä. Joo. Jatkan sitten seuraavassa videossa sitten vähän jostain. Ehkä mä sitten menen sitten voisin mennä vielä niin kuin syvemmälle siihen mun nykyiseen lähestymistapaan ja tyyliin ja visioon. Joo, mutta tällaista tarinointia tällä kertaa. Kiitos kun jaksat katsoa.